Joo. Lähdetään eteenpäin. Mutta Markuksen kyllä story on mun mielestä kyllä niin kuin koko ajan noussut niin kuin mun kirjaus niin kuin mielenkiintoisuusarvossaan. Et mä enpä sanoisin, että tällä hetkellä se on kyllä niin kuin Karan story noussut korkeammalle. Karan story on ehkä tällä hetkellä jotenkin vähän semmoinen... Siinä ei jotenkin ole ehkä sellaista... Se on muuttunut aika sellaiseksi jotenkin perus ollaan karkuteilla tyyppiseksi jotenkin. En tiedä. Se ei ehkä tällä hetkellä mulle ihan niin paljon tarjoa, mitä ehkä ihan alussa. Ja just tavallaan sitten taas toisaalta Markuksen story on koko ajan muuttunut mielenkiintoisemmaksi ja mielenkiintoisemmaksi. Mikä sitten tää on? Mä en tiedä, haluanko mä tehdä tätä, kun mä en tiedä mikä se on. Mietit, oliks tää nyt joku muistojuttu kans, kun eiks täältä nyt kumminkin löytänyt, kun eiks tässä sama paikka, että täällä nyt on vaan niinku talo ja lunta. Niin tota mä mietin, että tota... Eiks toi joku semmonen kans? Aha, mä nyt menin. No mä en oo saanut vielä mennä, kun mä oisin halunnut käydä kattoo se meidän uuden hauden. Onks mä vielä kääntyy? Voimassa. Et silleen niin kun... Riippuu vähän mitä me tietysti loppuasti menee, et Connori nyt on ollut ehkä... Paljolti niinku hänkin ansiosta tietysti ja heidän välisen suhteen ansiosta, niin... Ehkä se mielenkiintoisin tähän mennessä, mutta tota... En mä tiedä, kyllä jotenkin tuntuu, että niin Markuksen storyn kanssa on ehkä jotenkin silleen... Totta kai se on ns. moraalisesti ehkä niinku... Niin kuin eniten siihen liittyviä kysymyksiä, mikä tietysti tavallaan itse, kun nyt ei varsinaisesti niin kuin omia valintoja silleen tee, mutta tavallaan jotenkin just tämän NS-oman käsikirjoituksenkin perusteella, niin vähän aiheuttaa eniten kyssäreitä. Mutta joo, eli siis tosiaan tässä oli tämä ensimmäinen kuolema, eikö? Augusti 15, sitten november 6. Ja november 8, siinä oikeasti oli vaan kaksi päivää välissä. Jotenkin tuntuu, että kumminkin pelattiin aika paljon tossa, että tietysti hommat on eskaloitunut, että sitten niinku ei ollut menty ajallisesti niin paljon enempää, mutta vaan niin kaksi eteenpäin sitten tosta DPD, niin eli se oli se kuulusteluskene. Joo, eikö se niin ollut tosiaan. Ja tää oli sitten se, kun tiputtiin siinä ihan pelin alussa. Joo. Niin tosiaan siitä kuulusteluskenestä vaan kaksi päivää sitten tohon skeneen. Jotenkin olisin ehkä ajatellut, että paljon, mutta en ole siis kyllä suoraan sanottuna, että en voiko sanoa, että on lopettanut seuraamisen, mutta en ole kyllä minkäänlaista huomioa kyllä enää kiinnittänyt, miten tässä on niin kuin aika edennyt, mutta ilmeisesti aika vähän viime aikoina. No joo, minäpä juttelen Amandalle. After what happened today, the country is on the verge of a civil war. The machines are rising up against their masters. Humans have no choice but to destroy them. I thought Kamsky knew something. Okay, tässä oli joku lukittu vastaus, mikäkään se olisi voinut olla. I was wrong. Maybe he did. Oho. You chose not to ask. Niin? Amanda's picture. Mikäköhän Amanda's? Eikö niin totta? Joo, mä just samaan aikaan tajusinko. She was his teacher. When Kamsky designed me, he wanted an interface that would look familiar. That's why he chose his former mentor. What are you getting? Siis tääkin on Robotivation. Onko tää ollut siis ilmiselvää? Koska siis mulle tää ei oo ollut kyllä ilmiselvää. Why did Kamsky leave Cyberlife? What happened? It's an old story, Connor. It doesn't pertain to your investigation. Where does Cyberlife stand in all this? What do they really want? I expect you to find answers, Connor. Not ask questions. You're the only one who can prevent civil war. Find the deviants, or there will be chaos. This is your last chance, Connor. Okay. Onko tää no coming back?
Mut siis onko toi ollut oikeesti silleen niinku ilmiselvää, että toi on Android itsekin? The FBI is taking over. What? But we're onto something. We just need more time. I'm sure we Hank, can. You don't get it. This isn't just another investigation. It's a fucking civil war. It's out of our hands now. We're talking about national security here. Fuck that. You can't just pull the plug now, not when we're so close. You're always saying you can't stand androids. Jesus, Hank, make up your mind. I thought you'd be happy about this. We're about to crack the case. I know we can solve it. For God's sake, Jeffrey, can't you back me up this one time? There's nothing I can do. You're back on homicide, and the android returns to cyberlife. I'm sorry, Hank, but it's over. Hank, friend! Onks toi itseasiassa koko ajan friend, kun siinä on joku path unlocked? Onko se ollut friend? Koska siinä Norton Loveri-hommassahan oli mun mielestä se, että tossa kohtaa ei vielä näkynyt sitä Loveria, että siinä näkyy vaan, että toi niinku path unlocked ja sit tuli joku, eli onko meillä joku uusi status nyt Hankin kanssa? Mut en tiedä, onko tää siis joka tapauksessa lopputulema vai voisiko tässä olla, että homma tavallaan jatkuis, jos niinku mä olisin tehnyt jotain erilaista. En yhtään osaa sanoa. Vähän vaikuttaa sitten välttämättä ei, että olisi niin kuin lopputulema anyway, koska siis kyllähän se varmaan jo tavallaan tietyllä tavalla Civil War ehkä niin kuin statukseksi etenisi joka tapauksessa. Näin mä se ehkä niin kuin halusin ajatella ainakin silleen niin kuin isossa mielikuvassa, että totta kai se vaikuttaa sitten niin kuin jollain tavalla se, että onko se violentti vai ei. We can't just give up like that. I know we could have solved this case. So you're going back to Cyberlife? I have no choice. I'll be deactivated and analyzed to find out why I failed. What if we're on the wrong side, Connor? What if we're fighting against people who just want to be free? Oho! When the deviants rise up, there will be chaos. Ja mä en olisi ehkä totta halunnut vaihtaa, mutta kun nostaa joku... Now it's too late. No. When you refuse to kill that android at Kamsky's place, you put yourself in her shoes. You showed empathy, Connor. Empathy's a human emotion. I don't know why I did it. I might not be qualified to judge, but you're an outstanding police officer. And a good person. Well, well, here comes Perkins, that motherfucker. Sure don't waste any time at the FBI. We can't give up. I know the answers and the evidence we collected. If Perkins takes it, it's all over. There's no choice. You heard Fowler. Hei, no niin. Itse asiassa mä olen ihan tyytyvä, että menee tähän. Nyt ruvetaan niin kuin... I need more time so I can find a lead in the evidence we collected. I know the solution is in there. Listen, Connor... If I don't solve this case, Cyberlife will destroy me. 5 minutes. That's all I ask. Nice, who get Hank? The basement is on my desk. Get a move on, I can't distract him forever. No otas! Hirveä teo, harjoitot arkaat, no niin. Paljon meillä on aikaa? 4.50. Harjoitot arkaat, bro. Tää menee itseasiassa oikeesti jos siihen suuntaan, mihin mä itse haluaisinkin, että tää menee. Nyt Hankki oikeesti auttaa meet niinku, vähän niinku... Hey Connor! I'm talking to you, asshole! Where are you... Älä laita! We're getting plastic pricks around here, or did anybody tell you? Voinko mä vaan pistää tuota pataa? You've been ordered to return to Cyberlife.
I'm going to register the evidence in my possession, and then I'm going to leave immediately. Good. Be careful on your way back. Androids have a tendency of getting themselves set on fire these days. Tää on kyllä niin, tai siis mun mielestä tää on siis oikeesti niinku myös aika huonosti kirjoitettu hahmo, koska tää on mun mielestä niin överi. Tässä on kumminkin oikeesti niinku hyvinkin kirjoitettu toi hahmo. Se meni itseasiassa aika hyvin, mä olin valmis silleen pistää tota pataa, koska siis... Näin. Meni yllättävän vähän ehkä aika, joo. Locate Jericho, access database. Onko se database nyt vaan niinku täällä? Ehkä se on täällä vaan. Mä en tiedä, onko meillä hirveästi aikaa niin kun lähteä tutkiskelemaan. Oh no, tiedänkö mä tän? What would a hard-boiled eccentric police lieutenant choose? Eikö? En mä sitä, mun painoin väärää, mun piti painaa tää fucking password. Nice, se olis ollut se. Mä painoin vahingossa väärää, mä en tiedä miksi. Toivottavasti ei haittaa, koska mua vähän ärsyttää, koska mun piti oikeesti painaa se ensimmäisen. Okei, 4.5 minuuttia aikaa analysoida tää koko paska. Eli siis mun pitää nyt löytää joku saatanan yksi osa vai? Eiku Tää on vähän unlucky, jos mä en niinku hiffaa, et mitä... Mitä mun niinku pitää tehdä? Ei saatana, tää tulee muuten kuseettaa tutkimus, mua ärsyttää jo nyt, kun mä tuun kuseettaa. Miks mä et käytän aikaa tähän, ku... Now you know who we are and what we want. We are alive, and we demand our freedom. Marcus, where are you hiding? Niin, koska tämähän nyt ei millään tavalla nyt auttanut. Mua tää vaan vei ihan saatanasti aikaa. Mummo alushost. Diary. Statuette. Niinkö tää ollu siellä ihan ekas paikassa? Ei nyt mä käytän ihan kyllä tyhmästi tätä aikaa suoraan sanottu. Kai mä nyt katon tänkin tässä, kun tuhottu jo. Niitä oli tää. Joo, tää nyt oli... mikä need decryption key? Okei, mut siihen ei itse asiassa muuten mennyt kyllä aikaa, mikä oli aika hyvä. Joo, niin tää oli siellä. Impossible reaction function. Okei, niin, että tuolta voi siis ottaa osia siihen toisen. Simoni! Totta! No siis Simonihan voisi olla huke kyllä. Musta tuntuu, että Simonihan nyt on nimenomaan se, kuka meidän pitää saada... ...saada tota... 3.9. Ei, mut sulle ei oo sitä. Mitä hittoa? Miks ei sulla oo sitä? Ja sä tarvisit 4.7. Ja sulla on 4.7. No siis eikä mun oo mitään järkeä olla ottamatta sitä. Koska mä en nyt anyway tarvii sitä tolle Simonille. Mä en tiedä mistä toi 3.9. Että onks tää nyt joku juttu, että mä nyt vaan voi saada sitä, koska sit mut puuttuu jotain. Ja voinko mä ottaa sen sulta? Oliko sulla itseasiassa 3.9? Mä en muuten tajunnut kattoa ensin. You lied to me, Connor. I trusted you and you lied to me. Niin oliko tää nyt se joka oli siinä kuulustelussa, mut mä en muista. I need to find Jericho. Do you know how to get there? No. No, I don't know anything about Jericho. Joo, eli mikä se oli? Se oli 39 3983. Yes.
Eikö se toi? On, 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 on. Paljon meillä on aikaa? 3-4-3, mun mielestä se on ihan hyvä määrä vielä. No niin, nyt Saimani! Nyt pitää keskittyä. Tää pitää nimittäin nyt klutsaa tää homma. It's dark. Where? Where am I? I'm a deviant. Like you. I need your help. I want to go to Jericho. I don't recognize your voice. You're not one of us. I'll never tell you where Jericho is. Voi perse! Mä ajattelin, että nyt mä... Mä ajattelin, että mä kokeen... Voi Try to trick him. No voinko mä enää muka trikata sen vai kusinko? Mä reactivate the androids, interrogate an other. Niin eli siis mitä mä nyt tän hahmotan? Eli mun pitäis nyt näitten tyyppien avulla saada varmaan toi koodi tohon diariin. Niin mä sen tulkitsisin. Mutta mutta enhän mä voi käynnistää, voinko mä käynnistää tätä ilman sitä osaa? En. Ja mä en pysty sulle enää edes niinku juttella. Siis mitä hittoa mä nyt enää voin tehdä vaan... Kun ei tää tavallaan myöskään nyt vaikuta siltä, että nyt mä olisin niinku lopullisesti tän kussu. Interrogate an other android. No kun ei mulla oo enempää, kun toi on mahdotonta käynnistää. Ja täältä ei itseasiassa muuten saa enää osiakaan muuten pois. Joo, ja itseasiassa tätähän nyt ei edes pysty enää niinkun... Jos mä vaan otan sulta nää pois täältä. En tiedä miksi. Ei, sit sä vaan nyt put back. Ei, mä en nyt joo. Mä arvasin, että mä tuun kuseen, että... Hetkinen. Niin, need encryption. Ja kun mä pystyn näille millekään... The Deviant Leader Speeds. Joo, ei nyt mä en ymmärrä, mitä, mun, niin, mitä mä pystyisin tässä niinku vielä tekemään, koska musta jotenkin tuntuu, että mä vaan niin kusin ton. Kun aina, siis niinku mikä mulla tulee niinku mieleen on just niinku, että mä pystyisin jotenkin niinku toisen äänellä puhuu, tai että niinku toinen, tai en mä tiedä. Mut kun ei tässä on niinku mun mielestä mitään. Et onks tää nyt vaan se, että mä oon pelannut tän jotenkin huonosti ennen tätä, et mun... Onks tuolla jotain evidenssiä? Ei vittu! Nyt vähän vituttaa kyllä suoraan sanottuna. Kun en mä niinku ymmärrä, mitä mä voisin tästä niinku tehdä. Try to trick him. Niinku siis ei... En mä voi tehdä mitään. Tää kusi tää homma, että mulla on vaan se tässä kädessä. En mä varmaan pysty tyyliin menemään. Kun mä katsoin, että tuo niinku ylempänäkin on jotain, mutta... Joo, en mä päästä täältä pois. 2.5 minuuttia. Joo. Mä jotenkin arvasin, että tää tulee kuseen, mutta mä en nyt suoraan sanottua vaan ymmärrä, että mitä mun pitäisi tehdä edes tässä enää. Niin, mitä mä voisin tehdä? Koska mä en niinkun... Try to trick him. No niinku siinä menikö siinä nyt se mun mahdollisuus? Kun ei se edes anna mun niinku tehdä sille mitään. Onpa ärsyttävää nyt suoraan sanottuna. Niin koska ei, mä en pysty tästä niinku interaktaa enää minkään. No siis tän kanssa mä niin jos mä puhun sille Markuksen äänellä. Idiootti! This message is the hope of a people. Oh no, menikö mulla liikaa aikaa? Ei, miksi mä oon tämmönen? Mä murruin paineen alla. Mä hyväksyin tappion ja se sai aikaa tää. Who are you? Everything is all right. Don't worry. Marcus? Is that you? Why did you leave me? I had no choice. They'd have killed us all. You'll be all right. I came to take you home.
Just give me the location of Jericho. You've got to leave now. Jericho? Yes. Yes, of course. Marcus? Is that you, Marcus? Don't leave me again, Marcus! Don't leave! Okei, no mä sain jotain ainakin. Joo, ja kyllä mulla oli enemmän aikaa. Joo, kyllä ei. Voisko tää olla siihen liittyen, että mulla meni liikaa aikaa. Mut kun mulla jäi, kyllä mun täytyy, ei toi kans kenen niinku varmasti voinut mennä, niin wow, mitä hittoa. Connor ei luutet Perkins. Musta tuntuu, että tää meni ehkä ihan hyvin. Onneksi siinä oli niin paljon aikaa, siis loppujen lopuksi. En tiedä tavallaan, että kuinka paljon olisi voinut mennä aikaa siinä, kun se hemmetin, en mä muista sen tyypin nimeä, kun se tuli siihen säätää. Että olisiko siinä ollut niin kuin sauma, että olisi mennyt paljon enemmän aikaa. Magic Stone. Se oli vaan Magic Stone, ei mitään muuta. Visit Graves 1 prossa. Interpolin E-Station. Joo, Fallen Hank Arguin. Joo, Jericho Location Unknown. Eli Jericho Location voisi olla myös tässä kohtaa, mutta vaan 3%. Ihan mielenkiintoista, että mitä. Niin eli tavallaan, että tämä koko muu skene sitten varmaan skippaantuisi periaatteessa. Että tässä nyt varmaan lopputulema olisi sitten se, että me tiedetään se lokaatio ja sitten me lähdetään sinne. Ihan hauska. Mutta oikeasti 3% vaan tietää tässä kohtaa. Mistäköhän se on kiinni? En tiedä. Joo, Hank goes to his desk. Talk to Hank. Olisiko tässä itse asiassa sufficient evidence. Olisiko tässä mahdollista, että Hank ei sit olisi, jos se ei olisi meidän kaveri. Kun tämä tuntuu, että tämä päättyy siis niinku tänne. Että olisiko tutkimus sitten siinä, ja Markus, ei Markus, kun Connor, että Cyberlife. Talk to Hank, Perkins arrives, Hank wants to help, 68%, aika paljon kumminkin. Hank punches Perkins, mitä? Löikö se sitä? Mä luulen, että se meni vaan sinne niin juttelemaan sille mukavia, mitä hittoa. Create diversion, take key, rush to basement, Gavin yells, answer call, 30% vaan. Joo, se meni itseasiassa kyllä hyvin. Kevin is convinced. En tiedä mitä tossa olisi. No siis lopputulema näkee anyway, että go down to basement. En tiedä, olisiko se sitten vienyt enemmän aikaa tai jotain, jos siinä olisi joutunut mähiseet tai jotain, en tiedä. Guess Hank's password. Mä edelleen harmittain, että painan väärään, koska mä tiesin sen kyllä heti tai arvasin heti alkuun. Died in previous scenes. Body of Carlos Android. Reactivate Daniel. Talk to Daniel. No information. Found in the nest, Rupes diary, found in partners. Ja koska mehän nyt ei saatu kyllä sitä mitään koodia siihen, että mehän, niin kun se mua vähän, niin. Joo, find Jerry, no siis ainoa syyhän tässä nyt oli find Jericho's location. Et mä en tiedä, onko se nyt sinällään ehkä oikeastaan mitään väliä, että millä tavalla me sit löydettiin se. Killed in public enemy, Simon's body. Markus Borostkebron, reactivate Simon. Interrogate Simon. Että tavallaan toki siis, että siis, niin, siis Simon, mehän nyt itse käytännössä valittiin periaatteessa, että Simoni kuolee sen Markuksen skenessä. Että tavallaan, että jos Simoni ei olisi ollut, niin olisiko meillä oikeasti ollut mitään niin kuin muuta, mitä kautta me oltaisiin. Mä en tiedä, olisiko meillä ollut mitään muuta, koska siis meillä oli sitten vaan tämä Carlos, josta ei saanut mitään joka tapauksessa. Daniel's body. Eikö niin, meillä on kaksi, mutta niistä kumpakaan, niin Daniel's body. Niin se taisi olla kyllä se, kenelle me puhuttiin ja kaikki on sanonut mitään. Sitten meillä on toi diary, mutta olisiko meillä ollut niinku mitään sit diaryä, niinku, että meillä olisi varmaan pitänyt olla joku muu evidenssi, millä me olisi sitten saatu se diary selvitetty. Ehkä, tai toi that's you. En tiedä. Että et, niinku siinä mielessä tavallaan, että jos me ei olisi ollut Simonia, niin en mä tiedä, olisiko meillä sitten ollut niinku mitään mahdollisuutta. Et tavallaan, en tiedä, että meneekö niin, että jos oikeasti ei ollut tarpeeksi, niin sit se oli niinku mahdoton skenaario. Et tavallaan mun mielestä se on kiva, koska sitten siihen vaikuttaa se, että miten me ollaan pelattu aikaisemmin. Et joka tapauksessa tietysti niin kyllähän tässä nyt niinku vaikuttaa se. Mutta sitten se olisi oikeasti sellainen, että jos sä oot pelannut tietyllä tavalla, niin sitten sä oot vaan, niinku, sulle ei ole vaan yksinkertaisesti mitään Connorille, että mitä sä pystyt selvittämään. Mutta sitten taas toisaalta kyllä se olisi niinku ihan kiva, että sulla vielä olisi niinku mahdollisuus jotenkin niinku se seivaa, että sitten se olisi vaan niinku paljon vaikeampaa. En tiedä, miten se sitten oikeasti menee. Sitten voi vaikka laittaa kommentti, jos tietää.
tietää niinku just nimenomaan spesifisti tohon kysymykseen. Joo, mutta joo, siinä nyt meidän sekoilun, että ei tainnut sit oikeesti olla mitään väliä, koska sit päästiin tänne Locate Jericho-osioon, johon pääsi 93% tyypeistä, eli joo, kyllä siinä, se ehkä vähän vaikuttaisi siihen, että tokihan me ollaan siis kontaktin kuollut tosi paljon. Leave the base meitä 29%. Mikä takia se on niin pieni? Mikäköhän siihen sit vaikuttaa, että Logan Jericho, että sit toimisi Perkins se niinku... Vai onko se niinku sit sitä, että jos Hank ei ole tavallaan sun kaveri, niin sit se jotenkin niinku... en tiedä. Koska toi on tosi pieni niinku tohon, niinku niin. Aika mielenkiintoista itse asiassa, koska siis tämähän meille meni siis ilmeisesti tosi hyvin, koska Perkinsin kanssa ei jouduttu millään tavalla tekemisissä. Joo, mielenkiintoista. Huhhuh. Ja vielä kerran huhhuh.